Tältä puolestaan näyttää urosnaali pohjalaisella turkistarhalla. Nämä kuvat ovat Oikeutta eläimille -yhdistyksen haltuunsa saamia. Kettujen valtava koko, ylipaino ja poimuttunut iho ovat intensiivisen jalostuksen tulosta. Naalien jalostuksen tarkoituksena on tuottaa entistä suurempia nahkoja. Isommista nahoista tarhaaja saa enemmän rahaa. Turkishuutokaupassa myytävien nahkojen koko on kasvanut voimakkaasti viime vuosien aikana. Mitä tämä tarkoittaa eläinten kannalta? Luonnossa naaliuros painaa keskimäärin 3,5 kiloa. Vuonna 2012 tehdyissä punnituksissa turkistarhojen naalien keskipaino oli 19,4 kiloa. Joka kolmas eläin painoi yli 20 kiloa. Suuri paino on yhteydessä jalkojen heikkouteen ja vaikeuttaa eläinten liikkumista häkeissä. Naaman alueelle kertyvä rasva ja ihopoimut saattavat myös pahentaa silmien rakennevikoja ja altistaa silmätulehdukselle. Nivelvaivat ja silmätulehdukset aiheuttavat eläimille fyysistä kipua. Tarhaoloissa pitkäkestoinen stressi sekä mahdottomuus piiloutua pahentavat eläinten kokemaa kärsimystä. Äärimmilleen viety jalostus ei ole ainut turkiseläimille kärsimystä aiheuttava ongelma. Ahtaat häkit ja lähes täydellinen virikkeettömyys ovat tarhoilla standardi.